Tervehdys Siis- teille kaikille. Tänään kuvataan täällä Framessa vähän Skywarsia. Ja eikö sitä vaan hypätä peliin? N, Y, T, Se nyt. noin. Oo, peli alkoi heti. Ollaan samassa. Juu. Onko tää missä on vain yksi chesti? Kai täällä 2 on, mä en oo kyllä ihan varma. Täällä on vaan, onks tuolla alhaalla? Joo, On. joo, mulla oli vaan 1. Katsotaan, missä sä olet. Pelään mä ihan just siihen maanpinnalle. Mä katsoin, että me oltais vierekkäin, mutta ei me oltu. Mä oon täällä. Okei, sä oot ihan toisella puolella. Hei, kato ettei kukaan povita mua tai mitään. Joo, Vai yksi- toi yksi, sulla saarella. toi yksi tulee sun saarella. Mä taidan lähteä midiin. Vitsi, huti. Tosta tommosta. Mä säikähdin. Yes. Ois kiva saada jotain armoriikin näistä. Vähän. No niin, hei. Kato ettei kukaan povaa mua tai mitään. Joo, Ja meit vaadit tota yhteyttä, joka on tulossa midiin. Joo, huomaan. Mä hoidan sen. Varo! Se missäs. Juu, mä huomasin. Ei, pitäisikö Hui. laitetaan nää laavat, koska ne ei ole kivoja. Ai, joku... En saanut vedestäkin, joku bovitti mun selkä. Sä otat ton voiton, niin mä pyörin tää spawnilla hetken aikaa, kun toi oli... Yes. Voitto. Hyvä. No niin, sit hypätään peliin. Vielä yksi heitään. N, Y, Y, T, T, nyt. No niin. Saatiin vielä. Kakku. Ollaanko samassa? Joo. Joo. Tästä tulee nopeeta, Juu, niin tuleekin. mutta ei helppoa. Ei. Mä sain sen tän kivimiekan. Juu, sain. Mä en saanut sitäkään. Mä teen itselleni kivimiakan. Yleensä mä en saa tästä mitään miekkaa. Niin tää tulee niin harvoin hyvää luuttia. Niin. Okei, toi yksi on joku mainaaja. Sitten me voidaan suhkat turvallisesti mennä midiin. Mä oon nyt aika vähän niinku kahden... Ui, se tuli sittenkin mun saarelle. Ja mä kuolin. Kävin toisen kerran sit kuolemassa. Okei, no niin joo. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Tissatkaa, disliketkää. Siis hävetkää kun katsoitte. Niin, ja älkää subatko. Se on moi.